Muurahaisesta. Aina koska koulua ei ole ollut 60 vuoteen ja silti ne oppilaatkin, jotka on tässä käynyt kouluun, niin muistaa, että täällä on ollut käärme. Kavereiden kanssa kun sovitaan, että meillä on pelataan vaikka jotain lautapelejä, niin pitää sopia monta viikkoa etukäteen. Joo, niin, että muuten ei kalenterista löydy aikaa. Olikohan se joku niissä kämpissä tai oliko se joku Liedossa joku uusi rivitalo, niin oli myynnissä, niin siellä oli semmoiset niin antiikkikalusseet. Niin. Ja heistä on niinku ihan pöyristyttävä ajatus semmoinen, että vaikka he muuttivat sinne uuteen moderniin asuntoon, niin he olisi niinku hävittänyt ne vanhat toinenkin asunto, mutta se on niinku siellä niinku ihan eri. Toisella puolella. Kyllä oikeesti. Ne on siellä jo, ikämäs 10 vuotta tuosta asuntoa, ja päälle 7. Se oli se naurattu. Ja se oli ihan totta. Tietääkseni ei. Kaksi parveketta tai semmoista terassiakkukappoa. Mä en tiedä kuinka ne on 50 miljoonaa varmaan molemmat. Ja niin sit... Niin se ei ollut. Mä sain jonkun tarjouksen tuohon luvan, että se voitaisiin laittaa ne parvekeen. Niihin lasituksiin ne kaikki. Aika harvoin käyttää tähän tässä. Se ei ollut se meidän näköala. Aika kuuluisaksi yksi kuva mun mielestä. Se oli joka uutisessa silloin. Niin siellä oli joku... Tietysti se nyt on mutta eivät välttämättä jääneet minkään puristuksiin niin sillä tavalla niin. Rakenteisiin. No niin, siihen laittoi tytöt molemmat. Niin. Me meinattiin siitä kun tullaan Pravemyndään, niin jos sitä ei ole. Ideana on siis, Vuosikkinen kuvasi, hänen tätinsä asui Amerikassa, niin sitä Amerikan tädin elämää, niin kuin hän mielikuvissaan sit, kun ajatteli, että se oli tämän näköistä se elämä sit siellä,
sit siellä suuren meren takana. No niin. Televisiohan on tullut Suomeen juurikin 60-luvun alussa. Joo. Ja niin tämmöinen TV-setti, sehän on ollut siis tietysti nykyaikainen, että on joku lautanen ja sitten se kuppi siihen ja sitten siinä on voinut pitää sitä kahvileipää siinä samassa ja katsoa sitä. Televisio pitää sitä ehkä vaan kädessä sit sitä settiä. Ai. Äidiltä oli käytössä useimmiten, tähän paistettiin sunnuntai-iltaisin lättyjä. Hän paisti aina pienellä pannulla lättyjä ja sitten ne pinot pistettiin tähän noin 4 pinoa se oli se juttu. Mutta se oli myöskin tuommoisena pullolautasena, tarjonnulautasena siis kahvipöydässä. Mutta ihan jatkuvasti ja ihan niin hänen koko elinaikansa niin oli käytössä. Okei. Semmoisia paljon muistoja. Niin, joo. Ja sitten näitä on pikkuhiljaa kun on sopivasti kohdalle osunut, niin sitten niitä on kerätty. Ei tässä ole kaikki, mitä tähän sarjaan on olemassa, mutta jonkin verran. Kukkahattu Froua täällä tehtiin ja sitten täällä oli joku muu kemilia, siis se oli tämmöinen. Niin. Tämä on sitten taas taiteilijan näkemys siitä, mitä hän on nähnyt Emiliasta niin semmoiseksi oleelliseksi. Kyllä se... Voisitko näyttää joku yksi avataan? Voin, joo. Katsotte, kun nämä kehotettiin sitten päättämään tämän niin, että siihen jätetään 0,5 metriä suurin piirtein lankaa, että sen pystyisi ompelemaan sen. Niin. No, tässä nyt eikö tämä on, tämä on paratiisi, sama väri. Katsotaan nyt, mikä sitten on. Toikin on paratiisi. Mikäs toi? Tuossa on nyt Emilia. Silmukotsiin vaihdellaan. En mä tiedä, oletteko tottunut posuttelemaan, mutta tunkeen tulee näin. Mennään tonne puolelle.
Kiitos. Onko se toikin sun tekemä? Ei, toi on mun äidin tekemä. Ai, sun äidin tekemä? Joo. Siis suunnilleen vuonna 70 taikka niillä. Silloin tommoset, nämä värikkäät ryyt oli silloin tosi muodikkaita. Sen nimi on Lapinnoita. Lapinnoita? Joo, en tiedä mitä se kuvastaa, mutta se on taiteilijan näkemys. Mm-hmm. Onpas ketterä tukka. Joo, se on kyllä ihan suoraan Harjulta peritty. Kahvia saa olla, joo. Entäs sitten? Joo, mä Siinä. Kahvimyyrikin on, mutta tää on ihan kaupan suodalikahvia. Entä piti tee? Tässä on joku, en mä tiedä, iso.うちらもさ、こういうの買ったらさ、チョコレートとか取るときかっこよくない？ヴィンテージショップとかで探してみようかな。Mehua. Kiitos. Tällaista omatehokkaista mehua. Tiedätkö, miten tehdään mehua? Tää tuo Siinä on musta viinimarjaa ja karviaista ja punaisia viinimarjojakin. Semmosta ei lähde varmasti yli. Jaa, siitä mä en tiedä, mutta Kiitos. näin, ole hyvä. Kiitos. Siihen sokerin ja sitten kuumentaa sen siinä kiehuvaksi. Ja sitten vaan pullottaa uunissa kuumennettuihin pulloihin. Ja se on sitten siinä. Onko se vaan niinku puhdistamista varten se kuume? On, joo. Ja pöpöt, homeet ja Tosi hyvä. ja musta tuntuu, että se paikka se sitten, kun se on tehnyt sen suolapuhdistuksen, niin se huuhtoo ja huuhtoo. Ostaa se koko ajan ja sitten niinku pullon palautusmaalla on niin paljon ja se niinku vie huoneessa tilaa. Niin. No niin, täällä on haarukoitakin, jos te haluatte käyttää. Okay. No niin, joo, mä en osaa käyttää haarukkaa, mutta no niin. Se on nyt porkkanakakku. Tää on porkkana. Joo, se on vähän erilainen porkkanakakku. Siellä on nimittäin se pohja on nyt semmonen, että siellä on mantelia ja kookkosta. Siinä ei ole vehnäjauhoja ollenkaan. Ja sitten sit taas päällitessä, niin siinä on vähän valkosuklaata ja voita. Siihen kyllä piti tulla myöskin tuorejuustoa, mutta mä unohdin sen tuorejuuston. Mä muistin sen vasta päivää myöhemmin. Siinä ohjeessa oli muuten varmaan tuorejuustoa, niin mä oikein haisen ohjeen. No näköjään oli jo, mutta ei tässä nyt ole. Tosi hyvä. No joo, sekin hyvä. Niin. Se oli semmoinen. Kun lisätään vettä ja hiiva, no sitten loppujen lopuksi, että voita ja kananmuna ja mitä muuta, että maitoa ja niin. Siinä oli käytännössä, sieltä sai semmoisen jauhopussin. Mutta Sinne ei sentään ollut pitkä matka. No sinne ei ollut pitkä matka, joo, ja hän sai sieltä sitten jonkun erityismitallin siitä, että hän on ollut niin hyväkin. Ei, sanoit, että oli vähän katkeraa. Niin. Kai siinä. Joo, ja sitten tosi kun ei ole. Selvä. No sitten nähdään taas. Joo. Joo.
ご飯できたよ。イェイ。チンだよ。じゃあお疲れ。お疲れ様でした。欲しかったら入れて。美味しいです。これ今日チキンのちらし寿司です。チキンのちらし寿司か。じゃあいっぱい食べるか。お腹すいた。はい。ありがとう。お箸取りにくかった？はい。いありがとう。ただきます。久しぶりやね、これ。チキンでも美味しいね。この前なんかサーモン食べたなと思って。ベジファーストチーズやけど。出たことあるの？私は何回かある。